Istun kivellä vieressäni stara Aleksi Laiho. Mitä Aleksi kuuluu kesään? Ihan hyvää kuuluu. No kesä on oikeastaan ollut pelkästään töitä. Että me nyt siellä Jenkeissähän me piestiin menemään pari kuukautta Slayerin lämpärinä ja sit sieltä oikeastaan melkein suoraan Vakkeniin ja sitten sieltä melkein suoraan tänne. Eli ei tässä nyt ole mitään lomaa kyllä hirveästi päässyt pitämään. Ehkä vielä joskus. Haudassa voi sitten lomailla. Slayerin kanssa kiertäminen on aivan... I just showed up. You did? CKY played yesterday. How are you? I'm fabulous. CKY played in Finland for the first time, and then he... Can you watch there, please? We are filming. Oh yeah. Say hi to Katso. Alexi had a CKY sticker on his guitar one day, so then I told my brother's band that he had a sticker. Say something cool to the camera. Say something cool. Well, fucking Alexi's Are here. you into Alexi? That's the whole reason why I'm here right now. Oh. Alright. I'll leave you guys alone, but come and say hi. You know? Huh? You gonna be around? I'll be right here. Alright, cool dude. See you later. Niin. Aika juhlatuulella. Slayerin kanssa kiertäminen on varmasti ollut yksi todella mielenpainuva. Kerro jotain Slayerin tyyppien kanssa kiertämisestä. No siis, mulla on pakko sanoa, että se oli varmaan hienoin rundi, mitä me ollaan koskaan tehty. Et se oli niinku, siis no ensimmäinen tulee niinku areena juttu. Et siellä oli niinku, tiedätkö, 3-8 tuhantea ihmistä joka helvetin ilta. Niin ei sitä silleen välillä niinku edes pystynyt käsittämään, että vittu, yhtäkkiä olet silleen, että hei, mulla on niinku läppäämässä Slayeria. Et yhtäkkiä mä vedän niinku shotteja Kerry Kingin kanssa, niin on se nyt hienoa. Ei sillä vaan mitään. Onko he tosi synkkiä tyyppejä? Slayerin kitaristi on pitänyt teepaitaa, jossa lukee I just hang myself. No se on varmaan toi Jeff Hanneman. Tai en mä tiedä, kumpikaan se nyt mahtaisi olla. Ei, no siis ne on helvetin hyviä jätkiä kyllä ihan oikeesti. Et niinku... Onhan nyt niinku väkevää jengiä, mut... Ei oo oikeesti pelottavia hevimyrköjä. On varmaan niinku aluksi on ehkä vähän niinku pelottavia sen takia vaan, koska pelkästään vaan koska Slayer sillä selvä. Mut ei ne siis, helvetin hyviä jätkiä, varsinkin just toi Kerry King, niin sehän niinku hengaili aika paljon ja oli silleen ihan messissä, niin. Mut totta kai siis, eihän mä nyt voi niinku julkisesti sanoa, että niinku Slayerin jätkät oli kivoja. Sovitaan vaan, että Slayerin jätkät tuli pelottavia hevimörköjä. Mikä Slayerin jätken lisäksi on ollut Jenkkilän kiertoilta semmonen tosi mielenpainuva muisto? No, veikkaan varmaan, että ne parhaimmat jutut on just niitä, mitä kukaan ei todellakaan muista, mutta en mä tiedä siis... No mehän nyt ollaan niinku siellä, me ollaan periaatteessa rundattu aivan perkeleesti joka tapauksessa, että melkein 6-12 kuukaudesta me vietetään niinku siellä. Et onhan siellä tietysti niinku... Ehkä mun paras juttu oli se, että me duunettiin meidän eka headline-rundi niin 2005 vuoden lopussa siellä. Ja muistaakseni niinku 98% niistä kaikista keikoista oli loppuun myyty. Ja kun se oli aika vähän pelottavaa, siellä me kelattiin, että voi vittu, että me lähdetään rundaamaan jenkkeihin, että mulla on headlinereita, että tuleeko sinne ketään. Mutta kyllä se sitten se tulikin. Se oli aika jees. Silloin kun te aloittelitte soittamisen, niin olisitko koskaan kuvitellut, että ootte Jenkkilässä kiertämässä Slayerin kanssa yksi kaunis päivä? No ei todellakaan. Silleen, että niinku, ehkä just niinku olisi osannut haaveilla, että ehkä niinku näkee Slayerin livenä vielä joku päivä, mutta niinku eihän me silloin, siis no siis silloin kun me oltiin niinku saatu meidän ekan levy duunattua, niin me kelattiin, että okei, no jos me saatais myytyä 1000 kappaletta tätä silleen maailmanlaajuisesti, niin me oltais niinku tyytyväisiä. Ja sit yhtäkkiä se sit niinku myi 50 tonnia ja silleen, tiedätkö, että niinku kaikki nää on niinku tapahtunut niin helvetin äkkiä, että ei sitä niinku edes ei pysty käsittelemään. Oot sä tämän uskomattoman suosion myötä muuttunut jotenkin ihmisenä vai oot sä edelleen se sama naapurin poika Aleksi? No siis kyllähän ihmiset muuttuu joka tapauksessa. En mä enää sama jätkä mitä mä olin silloin, kun mä olin 18-vuotias, mikä on erittäin hyvä asia itselleni ja kanssa ihmisille, mutta en mä siis siinä mielessä ole muuttunut, etteikö mä niinku... En mä niinku edelleenkään kelaa itteeni minä helvetin rockistarona silleen, että en mä oo edelleenkään niinku silleen kenenkään yläpuolella siis niinku omasta näkökulmastani siis silleen, että totta helvetissä ihmiset muuttuu ja siis ihmiset muuttuu niinku sen mukaan, että miten elämä menee ja mitä tulee tehtyä ja silleen, että en varmasti olisi samanlainen henkilö kuin mä oon nyt, jos mä en niinku soittais missään bändissä.
Joten tavallaan on ja tavallaan ei. Sillä se vähän menee. Mitäs syksyllä tapahtuu? Syksyllä, no meidän pitäisi niinku DVDtä, sitä pitäisi nyt periaatteessa työstää, että mä veikkaan, että no silloin se pitäisi tulla pihalle, käsittääkseni semmoisesti niinku lokakuussa. Onks lokakuu 10? On, joo. Joo, silloin. Ja meillä on pari festarikeikkaa, meillä on yksi keikka Japanissa. Sinä aikaa älytät silleen, että pistokeikka Japanissa, mutta siis se on festari joka tapauksessa. Sitten me duunataan se Euroopan Unholy Alliance, eli tullaan Suomeenkin. Eli Slayer siis tulee Suomeen, kyllä. Ja sieltä oikeastaan mennään suoraan tekemään vielä yksi headline-rundi jenkkeihin. Ja me ollaan käsittääkseni niinku jouluna just niinku päästään takaisin himaan ja sit voisi ehkä olla breikki. Sitten syödään joulukinkkua ja rosollia. No toivottavasti. Okei. Mä kyllä dikkaan rosollista, mut kinkku on vitu jees. No siihen on vielä aikaa, sitä ennen toivotan aivan loistavan rokkaavaa kesän jatkoa. Kiitos paljon haastattelusta.